hyvää huomenta. Nyt on perjantai 9. päivä kesäkuuta ja kello on 7.43. Ja mun täytyy mennä tekemään tuonne kissanestojärjestelmää. Noin mansikkaämpelit tuntuu olevan nyt sen verran herkullisia, niin mä vedän noita rönsyjä äskoukuilla vähän kiinni. Katsotaan, tuleeko tästä nyt mitä. Toi edellinen viritys. Tosiaan toi henkari. Ihana, kaunis henkari. No, hoitaa hommansa. Ja sitten tänne täytyy myös kehittää joku kissaestojärjestelmä. Täällä on käyty parturoimus mun kurkkuja. Ei kylläkään silleen pahasti, että nyt ihan nääkähtänyt olisi kokonaan, mutta vähän nyt joutuu varmaan keksiin alle jotain. Mut katsotaas noin rönsyt, kun mä tosiaan noin pitkiä. Niin tässä on nyt se ongelma, että näitä nyt sitten käydään syömässä. Sitten tuli hyvä. Siinä on hyvä vinkki jollekin, jolla on rönsykasveja ja kissoja, niin toimii. Vielä myös toi toinenkin laittaa. Mutta se, mitä mä olin alun perin täällä tekemässä, niin mä menin sieltä syömään. Se nyt vähän jäi. Et tänään on tosiaan meillä reissupäivä. Töissä nyt ollaan kumminkin tää. Tää päivä vielä ihan normaalisti ja sitten lähdetään ajelemaan tuonne Pohjanmaalle porukoille ja sitten se onkin Laurilla kisaviikonloppu ja mulla on äitin kanssa ja hänen miehensä kanssa sitten seurusteluviikonloppu. Mukava päästä vaihtamaan vähän kuulumisia sille oikein niin kuin kunnolla. Et joo, kävihän äiti silloin viime viikonloppuna, mutta se oli vähän semmoista hässäkkää, niin ei siinä sillä ihan niin kauheasti ehtinyt sitten tarkemmin päivittää, mutta nyt kerätään. Se on hyvä homma. Ja ensi viikosta on luvattu lämpenemään. Thumbs up 25. Et ihan kukaan kivaa tulossa. Et sunnuntainakin oli jo 19 astetta. Me oltiinkin Janikan kanssa nopeita, niin mä luulen, että mä koristelen nyt näitä mun omia kyntösiä. Vähän sen, en tiedä vielä mitä tehdään, mutta katsotaan. Lähdetään leikkiä Bloomingdalella. Mua nyt jotenkin kesättää, niin laitetaanpas tästä. Hellureissun, armottoman ähäräämisen jälkeen ollaan menossa Pohjanmaalle ja niin, kissa tiedä sinne. Meillä on nyt pari päivää keskenään, meillä on 3 hiekka-astiota, 4 vesikuppia, ohjelmoidut ruoka-automaatit, hirveän määrät leluja, pahvilaatikoita, niin ehkä ne nyt pärjää siellä kaksi päivää. Että semmonen meininki meillä nyt tänään, että viikonloppu nyt menee aika lailla sitä reissun päällä. Ja kello on nyt, mitä se on, 6:30, että perillä ollaan varmaan siinä 8 jälkeen, ehkä. Täällä ollaan porukoilla, ilta on 22.07 ja täällä on tää ihana apina, minkä mä äitille tein.
Ja varmaan seuraavaksi nyt sitten aika lailla nukkumisosastoa, että kello on kumminkin tosiaan 10 ja Laurilla on aamulla sitten ne kisat. Että sillä on herätys aika aikainen, niin menen mä nyt hyvissä ajoin sitten nukkua. Mutta matka meni muuten ihan ok. Oli aika hiljainen liikenne, ei mitään ihmeellistä. Ja niin, kisut on ihan ok. Meillä on tosiaan videointi siellä, että päästään katsoa sitten aina, että miten siellä heitillä menee ja missä ne siellä on. Mutta, ei tässä. Nyt nukkuu ja monta kuuppaa ja huomenna jatketaan. Nonni, aamupalat on syöty ja lähdetään tässä mutsin kanssa käymään vähän kylillä. Kello on 9.25. Lähemmä käymään pihalla. Lauri lähti kisoihin ja silleesti niin. Katsotaan, minkälaista onnea ja menestystä sieltä nyt mahtaa sitten tulla. Mutta nyt me mennään. Päivä meni äkkiä. Käytiin tosiaan siellä käpöttelemässä ja sittenhän tää on mennyt lähinnä kahvijuonnissa ja syömisessä tää niinku aika sillä ihan lepposa, mukavaa. Et Lauri tuli siinä 4 aikaa ja tälleen niin ihan kiva päivä ollut. Ja kello on nyt yllättäen taas 10, niin ei tässä muuta kuin nukkumaan ja huomista oottelemaan, että huomennahan Laurilla on sitten vielä kisat ja mä täällä jatkan seurustelua porukoiden kanssa. Mutta ei tässä. Huomiseen. Nonni, kotiin on kuulkaa selviydytty. Ja ei täällä suurempaa hässäkkää ollut. Yksi kiikkukakka löytyi makkarista, eli tämmönen perskarvoissa kulkeutunut pökäle. Ja sitten oli yksi ohi pissintä, eli mä veikkaan, että Mirkku on todennäköisesti pissinyt laatikosta ohi tän, niin se oli semmonen vaan suihkutteluhomma, että mitään muuta ei ollut. Vettä oli riittänyt, hiekka-astiat oli riittänyt, kaikki on saanut ruokaa, on ollut kiltisti, homma puhenut. Ja nyt me laitettiin tonne parvekkeelle nyt sitten apinoille taas verkko, niin tyypit pääsee nyt taas ulos sitten. Ei tarvitse täällä sisällä kärvistellä, paitsi että Mirkku haluaa täällä kärvistellä. Mutta ulkona 23 astetta lämmintä, parvekkeella 42. Niin mepäs otetaan ja mennään tonne naatiskelemaan vähän karpalon lonkeroa tonne parvekkeelle. Niin. Siihen päättyy meidän viikko.